Moikka. Ennen kuin jatketaan tuonne rautakaupan uusinnan pariin, niin ehditään ottamaan pari vesipostiin tullutta kysymystä. Nimettömässä postissa toivottiin lisää Green Hornettia ja pornosarjoja lauantai-iltoihin. No tuo Green Hornet oli tommonen jouluspesiaali ja nyt kun kaikki jaksot on näytetty, niin tuskin sitä enempää tulee. Ja mitä tuohon erotiikkaan tulee, niin lauantai-iltojen tarjonta pysyy melko lailla entisellään myös tulevana keväänä. Nimimerkki Phoenix oli ihmeissä ja hiukan kimmastunutkin parista ohjelmapaikkamuutoksesta. Toinen oli tuo sunnuntain Skifi-putki, josta on aiemmin paljonkin jo puhuttu. Star Trek ja Farscape siirtyvät sunnuntain iltapäivään ensi sunnuntaista. Tämä tapahtuu sen takia, että sunnuntai-iltaan tuli uusia ohjelmia, jotka ovat ehkä enemmän suuren yleisön ohjelmia kuin nuo kovien fanien Skifi-ohjelmat. Toinen, mikä Phoenixia ihmetytti, oli se, että Raw siirrettiin perjantaille ja SmackDown on yhä sunnuntaissa. No tähän on varmaankin monta syytä, niin kuin näihin kaikkiin ohjelmamuutoksiin, mutta nostasin tässä pari asiaa tuosta esille. Eka voisi olla se, että meiltä on kuluvan vuoden aikana todella monta kertaa pyydetty, että noita Raw ja SmackDown-sarjoja aikaistettaisiin tai siirrettäisiin perjantaille tai lauantaille, että työssä ja koulussa kävijät eivät sitten maanantaina olisi mega väsyneitä. No nyt Raw tulee perjantaissa, joten ainakin puolet sitten saavat levätä rauhassa maanantai-aamuna. Ja toinen syy on varmaan tänään alkava Neon Genesis Evangelion, jota oli ensin kaaveltu hiukan aikaisemmalle paikalle ihan toisaalle, mutta koska osa tuosta sarjasta on aika rankkaa tavaraa, niin se piti sijoittaa myöhäisiltaan ja tuo sunnuntai katsottiin sitten sille hyväksi paikaksi. Nämä ohjelmapaikkojen muutokset suututtavat aina jonkun, mutta niitä kyllä pohditaan hyvin tarkasti, eikä noita ohjelmia noin vaan mennä muuttamaan toiselle paikalle. Se on vähän aina sillä tavalla, että kun tuon yhden ohjelman siirtää, niin se vaikuttaa sitten välittömästi muihinkin ohjelmiin. Ei oikein voi muuta sanoa kuin, että koittakaa kestää, ja jos näin kauden vaihtuessa suosikkiohjelmat on hukassa, tai jos kaipaat sitten lisätietoa vaikka Subin uusista ohjelmista, niin kannattaa kävästä Sub-tekstillä hakemassa lisätietoa. Tai sitten voi aina toki kirjoittaa tänne Akvaarion vesipostin välityksellä ja osoite, johon postia voi laittaa, on tuo tuttu vesiposti@subtv.fi. Ja toki netin palautelomakettakin voi käyttää, mutta sitten tuo vastauksen saaminen voi kestää vähän pidempään. Semmosta tähän väliin, nyt jatketaan kohti rautakauppaa. Ensi viikolla brittiperjantaihin saadaan uutta verta, kun toinen kierrosniminen sarja aloittaa Bottomin päätyttyä. Rautakauppaakin on enää muutama jakso jäljellä ja parin viikon päästä sarjan tilalla ihmetellään sekopaisen autokauppiaan elämää. Nyt kuitenkin Mars rautakauppaan. Kanal Plus. Molempi parempi. Kanal Plus tarjoaa nyt 2 viikon koekatselun. Kanal Plus-kanavat saat DNA-TV-jälleenmyyjältäsi. Ylivoimainen testivoittaja. Testistä toiseen. Volvo V50. Sportswagon.